huomenta munkin puolesta, eli tosiaan mun nimi on Harri Rekilä ja mä tuun Digital Audit Company -nimisestä yhtiöstä. Ja ihan ensi alkuun mä haluankin onnitella uusia KLT-kirjanpitäjiä, että tosi hieno saavutus, että kirjaimet kyllä kertoo aina laadusta tällä alalla. Hieno homma. No tästä meidän yhtiöstä pikaisesti tämmöinen yritysesittely, että me ollaan tosiaan vajaa 3 vuotta vanha tilintarkastusyhteisö ja kaikki meidän asiantuntijat tällä hetkellä on tullut joko verohallinnosta, Big Fouresta tai tilitoimistoista. Ja nimensä mukaisesti me tarjotaan palvelua nimenomaan sähköisesti. Eli vaikka meillä on toimisto muodollisesti tuolla Vantaalla, niin meillä on asiakkaita ympäri Suomea, että nämä tilitarkastukset ja kaikki palvelut hoidetaan valtakunnallisesti ja sähköisiä kanavia hyödyntäen. Eli meiltä löytyy nuo tilintarkastuspalvelut, veropalvelut ja kaikki yrityskauppoihin, arvonmäärityksiin ja due diligenceen ja avustuksen tarkastuksiin, kaikki hoituu kyllä. Meillä on tällä hetkellä noin 10 asiantuntijaa hommissa ja liikevaihto on noin milliluokkaa tällä hetkellä. Että ja PK-sektori asiakkaita palvellaan. Me ollaan tossa, tällä hetkellä tuossa tietotoripaikassa 19, eli tuosta about käteni osoittamaan suuntaan. Meillä on siellä jopa arvonta käynyt, siellä on muutama arpalipuke vielä tarjolla, että tulkaa ilman muuta täyttämään niitä. Et on sitten tänään myöhemmin toi arvonta tuossa iltapäiväkahvilla kello 14.15. Että se selviää se voittaja täällä sitten, että tulkaa sinne vielä osallistumaan kisoihin. Ja tarjolla tietysti suklaata ja rentoa juttuseuraa, mikä vaan veroihin tai näihin tiliasioihin liittyy, niin tulkaa sinne juvailee. Ja sitten vielä bonarina, niin meillä on tämmöinen kuponki, jonka te voitte ottaa mukaan ja tarjota asiakkaille, jota hyödyntämällä saatte meiltä ilmaisia palveluita aina tunnin verran per uusi asiakas. Että tulkaa hakemaan semmoisia lipukkeita vaan. Ei muuta, nähdään siellä. Ja Markus.